Moi, mä oon Riina, Attendo Kotojärven kodinjohtaja. Tervetuloa meille. Meillä Kotojärvessä on 17 ympärivuorokautisen asumisen paikkaa ja 6 yhteisöllisen asumisen paikkaa. Yhteisöllisessä asumisessa jokaisella on oma pikku yksi. Meidän ohjaajien tehtävä on kuitenkin tukea arjessa. Täällä ympärivuorokautisessa meillä on aina joku paikalla, myös yöllä. Meillä on iso sisäpiha, josta löytyy keinoa, perkolaa ja mahdollisuus grillata. Kotojärvi sijaitsee luonnon helmassa rauhallisella asuinalueella. Meillä on hyvät ulkoilumahdollisuudet ja tarkoitus onkin, että päästään ulkoilemaan aina kun on mahdollista. Meillä on esteettömät tilat, jossa pystyy kulkemaan pyörätuolilla ja muilla apuvälineillä. Meillä on 4 ryhmäkotia, jossa jokaisella on oma pieni oleskelutila, jossa voi esimerkiksi katsoa telkkaria, pelata, syödä, kokkailla, mitä vaan. Meille Kotojärvessä on tosi tärkeää, että jokainen asukas saa viettää oman näköistä elämää. Asukkaat saa harrastaa mitä haluaa, herätä silloin kun haluaa ja meidän tehtävä on tukea siinä oman näköisessä arjessa.